täällä tulee Euroopassa todennäköisesti pankkikriisi, Italia kriisi Ne samat sosiaaliturvan ja työmarkkinoiden reformit, joilla me saadaan maahanmuuttajien työllisyysastetta ylös, niin niillä me saadaan myös suomalaisten työllisyysastetta ylös. Tänään puhutaan työmarkkinoista. Meillä on täällä vieraana kokoomuksesta Juhana Vartiainen ja perussuomalaisista Sakari Puista. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitos. Nyt varmaan moni on lukenut uutisista ja seurannut työmarkkinakeskustelua. Ja ajankohtainen asia on ollut tämä kausityövoima. Eli ää, nythän tilanne on, että toisilla aloilla on paljon lomautuksia ja irtisanomisia Ja esimerkiksi maataloista, joista taas sitten nyt tarvitaan työvoimaa. Niin ää, mikä, Juhana, sun näkemys on tähän kausityövoimaan ihan nyt niin kuin akuutisti ja mitä sille pitäisi tehdä? Maatiloilta on tullut se viesti, että ne on vaikeuksissa, kun äh, tämä kausityövoima ei pääse maahan, että voi, ei voi tehdä kylvöjä eikä korjata satoa. Ja on esitetty, että nyt lomautetut suomalaiset ja työttömät voisi siirtyä – tällaisiin tehtäviin, mutta ää, mä olen sen suhteen epäilevä, koska meillähän on ollut – sellainen tilanne viimeiset kymmenen vuotta, että meillä on ollut – yli 250 000 työtöntä suunnilleen tyypillisesti. Ja silti on ollut työvoimapula maataloudessa. Ja noilta tiloilta tulee myös viesti, että, että itse asiassa ulkomaalaiset tekevät nämä työt. Ja suomalaiset ei vaan suostu niitä työttömät pääosin enää ottamaan. Ja se on siis hienoa, jos lomautetut ja työttömät niihin tehtäviin lähtee, mutta mä en usko, että niin tapahtuu. Ja sen takia täytyisi myös hallituksen miettiä, miten tänne se kausi työvoimaa saataisiin. Siis siellä on vaan, sittenhän on matala palkkatyötä ja tuota, se ei näytä olevan kovin houkuttelevaa suomalaisille työttömille. Sehän, mehän nähdään vähän samanlainen kehityskulku Suomessa kuin mitä me on nähty rikkaissa maissa ylipäänsä, että matala työt valtaa maahanmuuttajat, siivousala, taksiala, nämä, öö, maatilojen ruumiilliset työt. Se on aika tyypillistä rikkaille maille, kaikille Pohjoismaillekin. Miten sä sanat pidätkö tätä yleensä niin kuin hyvänä vai huonona ilmenä? nyt jos on näin käynyt, että meillä on matalapalkkaaloja, aloja jos on niin kuin suurin osa maahanmuuttajia, niin onko tämä niin hyvä vai huono ilmiö? Siitähän ei oikeastaan kukaan kärsi. Jos suomalaiset ei niitä töitä halua tehdä, niin ne he mieluummin on tekemättä tai tekee muita töitä. Se, että ulkomaalainen kausityöläinen tänne tulee, hän on sillä omalla valinnallaan osoittanut, että se on hänelle parempi vaihtoehto kuin olla tulematta. Hän ei siis ainakaan kärsi ja sen lisäksi kuluttajat saa vielä suomalaisia elintarvikkeita edullisemmin kuin mitä ne muuten saisi. Että mä en oikein löydä tälle kehitys, tässä kehityskulussa ketään, joka siitä kärsisi päinvastoin. Joo, entäs tota, Sakari, mitä mieltä sä oot, että onko tämä – toivottava kehityssuunta meidän yhteiskunnassa, että meillä on niinku tämmöisiä aloja, jotka on pitkälti maahanmuuttajien niin työvoimaksen varassa. No, no, mä sanon siis, että tämä kausityö nyt näillä maatiloilla tässä poikkeusoloissa, niin tämä on ihan akuutti ongelma, tämä on todellinen ongelma, mutta tota, siihen sisältyy monenlaista näkökohtaa, kun ihmisiä on tullut perinteisesti vielä samoja ihmisiä samojen yritysten kautta, niin Taimaasta, Ukrainasta, Venäjältä ja nyt yhtäkkiä näitä ihmisiä ei tuukkaan. että tässä on nyt selvä tämmöinen katkeema, mutta ilman muuta siihen sisältyy ainakin tämän, niin kuin huoltovarmuus ja omavaraisuuskysymys just tällaisissa poikkeusoloissa ja toisaalta se, mihin me ollaan kiinnitetty myös huomiota, mikä tuli tässä vartioisenkin puheenvuorossa esille, että kun on suuri määrä työttömiä nyt lomautetaan vielä ja sitten meillä on suuri määrä maahanmuuttajia tuotu nimenomaan korjaan työvoimapulaan, mutta, mutta nämä henkilöt ei ole kuitenkaan sitten näissä hommissa, niin tähän ollaan kiinnitetty huomiota, että meillähän tuli nyt se ratkaisuehdotus, että esimerkiksi tässä niin huoltovarmuuden kannalta kriittisissä töissä voisi olla työssä silti menettämättä työttömyysturvaa, että, että se oli konkreettinen asia, se oli just eduskunnassa aamupäivällä myös äänestyksessä. Mm, Voisit itse asiassa avata vielä hieman lisää tuota ehdotusta, että mitä siihen vielä tarkemmin sisältyy? No siis käytännössä siis työttömyysturva ja sitten oikeus ottaa sillä, sillä vastaan sitten että niin kuin kannalta keskeistä työtä nyt, niin kuin esimerkiksi nämä maanviljelytyöt, että se käytännössä purkaa sitä kannustinloukkua, mikä nyt on sosiaaliturva ja työn vastaanottamisen välillä. Ja koskisiko tämä vain suomalaisia vai täällä maassa olevia vai ketä? kyllä se koskisi kaikkia silloin, ketkä on laillisesti maassa oleskeluluvalla tai kansalaisia. Ajattelitteko sen Sakari niin, että, että tällaista työtä tekevä ihminen saisi työttömyyskorvauksen lisäksi myös palkan? Joo, näin sitä ajateltiin, että siitä voi tietysti sitten rajoittaa ajallisesti, niin kuin muutenkin kyllä ajallisesti rajoitettua, mutta kokoomuksen Kokoomushan toi oman esityksensä muuten eduskuntaan tänään, mikä oli hyvin, hyvin lähellä sitä meidän esitystä myös. Eli toi voisi äh, kokomuksenkin mielestä olla ihan mahdollinen niin kuin nyt tässä väliaikaista olenpiteen. Jos mä katsoin oikein, niin meidän ehdotus oli, että näin voisi toimia kuukauden ajan. Mutta tämä osoittaa vain sitä kannustin ongelman valtavuutta. Siis kuitenkin meidän normaali lähtökohta on se, että työttömyyskorvauksella ollaan väliaikaisesti ja sitten mennään taas töihin. Ja nyt jos teidänkin Sakarin arvio ja ilmeisesti joku meidänkin ryhmässä on arvioinut, että tarvitaan täysi työttömyyskorvaus ja sitten siihen päälle palkkaa ennen kuin suostutaan tekemään näitä ruumiillisia matalapalkkatöitä. Niin se vaan osoittaa, miten valtava tämä meidän kannustinongelma on, koska tollainen Ratkaisuehdotus pysyvänä olisi täysin mahdoton. Se, että ihmiset voisivat pitää työttömyyskorvauksensa ja mennä töihin, sehän tavallaan se romahduttaisi meidän työllisyysrahaston ja julkistalouden heti. Että se vain osoittaa, että, se, että kukaan ei edes ajattele, että työtön lähtisi ilman tällaista massiivista ikään kuin tuplapalkkaa <laughs> näihin töihin. Se osoittaa, miten valtava tämä kannustin ongelma on. Että meillä on paljon työttömiä, joille kuitenkin verrattuna siihen, että tekee raskasta, ehkä usein rasittavaa, likasta työtä, joutuu asumaan jossain tuota, tilan tilamajoituksessa. Se on niin kaukana, sen vaihtoehdon tuoma elämänlaatu on niin kaukana siitä, että saa työttömyyskorvausta, että sitä on hyvin vaikea ratkoa ja sen takia mä en oikein kykene normaalioloissa näkemään mitään pahaa siinä, että tänne tulee Ukrainasta, Taimaasta, Romaniasta, Puolasta, Filippiineiltä. Näinhän maatalous pyörii kaikissa Pohjoismaissa ja siinä ei ole kerta mitään pahaa. Siitä on sanottu, että se on ongelma, että me ollaan jotenkin omavaraisuus onkin riippuvaista ulkomaisista työntekijöistä ja tuota, että me ollaan heidän armoillaan. Mutta paljon suuremmissa vaikeuksissa suomalainen ruoantuotanto olisi, jos me oltaisiin vain meidän omien pienten kotimaisten ikäluokkien armoilla, kun meidän ikäluokat on liian pieniä suhteessa tähän hyvinvointivaltion tarpeisiin, siis nuoret ja nyt eri puolilla lasketaan, että jo hoivaan tarvittaisiin valtavasti lisää henkilöstöä ja ylipäänsä meillä on meidän nuoria liian vähän, niin meidän maataloudelle ei olisi mitään mahdollisuuksia, ellei olisi tätä ulkomaista työvoimaa. Että se on oikein hyvä, että me ollaan, meillä on tämä globaalin työvoiman ikään kuin lähde resurssi olemassa. Ja samalla tavalla maatalous ja metsätalouskin toimii Ruotsissa, Tanskassa, aika pitkälti jo Norjassakin. Että siinä ei ole kertakaikkiaan mitään pahaa. Jos, mä tuohon vielä tähdennän sen verran, että nythän meillä on hyvin monimutkainen sosiaaliturva- ja verotusjärjestelmä, ja oikeastaan kun mitä tyyvänsä kannustinloukkua lähdetään tässä järjestelmässä purkaan, on se sitten tällä, tämän tyylisellä poikkeusjärjestelyllä tai sitten jollain verohelpotuksella mulla, se on yleensä tapana siirtyä johonkin muualle että ne no, on no siinä mielessä aika viheliäisiä purkaakin tällaisia kannustiloukkuja millä yksittäisellä toimilla. Että tämä on tietysti nyt tähän akuuttiin tilanteeseen tehty ehdotus, niin kuin myös kokoomuksen ehdotus. Mutta tämän sanottua, niin kyllä niin olisi kuitenkin hienoa nähdä, että, että, osa suomalaisista ja tästä maahanmuuttajataustaisesta väestä kuitenkin hakeutuisi nyt, nyt näihin töihin. Että. Ja toivotaan niin. Sitähän maatalousministeri hehkutti, että hakemuksia oli tullut. Niin. Toivotaan, mutta niin kuin pysyvänä ratkaisuna kannustilokkujen purkuun, niin se on tietysti täysin mahdoton. Ei meillä ole varaa siihen, että maksetaan yhtä aikaa sosiaaliturvaa ja ihmisille, jotka sitten samaan aikaan saa, saa palkkaa, että sitä pitäisi lähestyä sitten eri tavalla. Ja siinähän on siis kaavamaisesti, niin kuin taloustieteilijä ajattelee, että jos ei työnteon kannustin on kunnossa, me voidaan laskea verotusta leikata, alentaa sosiaaliturvaa tai lisätä sosiaaliturvan velvoittavuutta. No verotuksen alentaminen tulee julkistalouden kalliiksi, se on vaikeaa, kun meillä on jo valtava rakenteellinen alijäämä pohjalla. Sosiaaliturvan heikentäminen on – poliittisesti epäsuosittua, eikä me oikein halutakaan tietysti lisätä köyhyyttä. Ja sen takia se tapa, joka – niin hyvin toimivan sosiaaliturvan maissa on valittu, on se velvoittavuuden lisääminen. Ja se on se tanskalainen toimintatapa, jota mä kannatan, että voidaan vähän napakammin vaatia työttömältä. Tanskalainen sosiaalikeskushan voi sanoa työttömälle, että nyt sä kokeilet tätä hommaa tai tätä harjoittelupaikkaa ja jos, et sä, jos ei se miellytä, niin et sä täällä ikuisesti voi olla ja tiedät, me voidaan ottaa sut kaikki tuet pois. Ja sen Tanskan toimintatavan hienous on, että niin että todella ne tuet ottaa pois, niin siihen päädytään aina harvoin, että yleensä se uhkaus toimii. Mutta Suomessahan voi sekä suomalaiset että maahanmuuttajat valitettavasti, niin sitä toimeentulotukea ja asumistukea sitä voi niin saada ikuisesti, eikä eikä samanlaista velvoittavuutta ole. Sehän on näitä meidän sosiaaliturvan suuria ongelmia. Eli siis käytännössä pitkäaikaisena ratkaisuna ainakin sit sen, että lisätään just sitä sosiaaliturvan velvoittavuutta, niin mitkä konkreettiset keinot sitten olisi näitä, jotka lisäävät sitä velvoittavuutta? Se, että, että äh, äh, me, mehän aletaan nyt näitä asioita miettiä tässä sosiaaliturvan uudistamiskomiteassa, jossa mäkin olen jäsenenä. Sä et taida olla Meena, siinä. mutta siinä pitäisi yhtäältä ne viranomaiset saada niin yhdelle luukulle, kun meillä on Kela, joka myöntää toimeentulotukea ja meillä on kassat, jotka myöntää ansiosidonnaista ja Meillä on Kela, joka myöntää näitä työttömyyspäivärahoja, niin missään ei, kun siellä on niin monta viranomaista, niin siellä ei ole yhtä sellaista, joka sanoisi, että loistan ehdollisuuden sen ihmisen oman aktiivisuuden ja sen tuen väliin. Että meidän pitäisi yhdistää nämä yhdeksi luukuksi, vähän niin kuin nämä nykyiset niin sanotut typit, palvelut ja, tota, ja sitten pitäisi niin säätää sellaiset velvoitteet, että tämä niin kuin työttömyysturva tai toimeentulotuki ja asumistuki ei ole sellaisia perustuslain takaamia oikeuksia, vaan niihin voidaan tällainen ehdollisuus liittää. Mutta tämä on tietysti vain yksi, yks tie. Valtava tärkeää nuorille, eritoten kun meille nyt on tullut ja tulee ulkomaita ihmisiä, joilla ei ole mitään koulutusta. Miten Saksa pärjää näiden kanssa, Sveitsi, Itävalta? Ne menee oppisopimukseen. Mutta meillä se on käytännössä tehty mahdottomaksi, koska siinä edellytetään niinku täysi työsuhde – työehtosopimuksen mukaisinen palkkoineen työnantajalta, eikä työnantajat sellaisia riskejä ota. Että. Mutta jos pitäisi luetella kaikki ehdotukset, mitä Suomi tällä alueella tarvitsee, niin kyllä se on pitkä lista, mutta tässä alkajaisiksi. Joo, mitäs tota, Sakarit on velvoittavuuden, olisiko se semmoinen malli, mitä perussuomalaiset voisi myös kannattaa? Kyllä siihen varmaan jotain velvoittavuutta voi tuoda ja myös niin porrastusta. Kannattaisi ainakin harkita, että siinä Tanskan mallissa niin siinä on porrastus, että se työttömyystuki ainakin siinä alkuvaiheessa on itse asiassa hyvinkin antelias, mutta siitä porrastetaan sitä alaspäin. Että vastaavasti siellä on sitten aika paljon näitä työvoimapalveluita saatavilla julkisia palveluita ja no siitä voidaan sitten puhua, että osa niistä voidaan antaa yksityisille sektorille hoidettavaksi, mikä voi olla ihan järkevää, mutta silloin siinä pitää olla selkeä vastaanotto kuitenkin niin kuin julkisen sektorin puolelta, mikä, mikäli siihen lähdetään. Se on, se on tärkeää. Tähän aikaisempaan, niin nyt tietysti kun on tämä koronakriisien ja nämä taloudellinen myllerys, mikä sekoittaa aika pahasti tätä julkisen sektorin kykyä ja, ja sitten tätä velka-asetelmaa ja, ja, koko finanssipolitiikkaa, Mutta siitä huolimatta sanoisin, että, että, kyllä meidän olisi kannattanut lähteä tekemään niitä keskitulosten veroalennuksia ja myös näitä regressiivisen verotuksen alennuksia nimenomaan sinne asumiseen ja liikenteen ja energiahintaan, koska se olisi myös parantanut edellytyksiä työpaikka matkustamiseen ja muuten, että tämä työvoiman liikkuvuus on ollut perinteisesti Suomessa myös yksi sellainen pullonkaula, että nämä mä nostaisin kuitenkin ehkä kaikista tärkeimpään Rooli. mutta tässä on nyt semmoinen myllerys edessä, että, että, tässä varmaan täytyy katsoa nyt ainakin, ainakin jonkin aikaa, että mihin asentoon tämä loppujen lopuksi asettuu nyt tämä tilanne. Niin meinatko, että nyt on siis Suomessa liian kallista esimerkiksi muuttaa työpaikan perässä, että jos miettii ihan kausityötäkin, mutta vaikka laajemminkin sitten niin kuin pienemmiltä paikkakunnilta vaikka Helsinkiin töihin, Joo, joo, ja kyllä, ja sitten ihan vaan työ, liikenteen, työmatkustamisen hinta on korkea, samalla niin kuin tuli tässä edellisessä puheenvuorossakin esille, niin kuin ei, ei me, oikeastaan mitään kontrollia, että tänne tullut maahanmuuttaja voi muuttaa ihan vapaasti Helsinkiin tai pääkaupunkiseudulla, ja hänen asumisensa maksetaan, ja, ja sosiaali, sosiaaliturva siinä, että kun tavallinen perhe kuitenkin joutuu käyttämään harkintaa omien rahojen suhteen, niin tässä on, tässä on selvä, selvä, epäkohta. Ja toisaalta sitten taas toimeentulotukien ja asumistukien maksettujen tukien määrä on noussut huimasti viimeisen reilun kymmenen vuoden aikana. Ja siinä on kyllä myös selkeä epä, epäkohta, mihin pitäisi puuttua. Joo, on itse asiassa mielenkiintoista nähdä, että nyt kun on tämä etätyö tullut vähän niin pakon edestä, niin voiko se niin kuin osaltaan, että kun etätyö mahdollisesti yleistyy nyt laiminkin, niin sitten ikään kuin se ottaa osan niistä esimerkiksi työmatkakustannuksista sitten. niin tota, se on mielenkiintoista nähdä. Mutta miten, sitten sit taas voisin, kun perussuomalaiset monesti tuo esille just tässä työperäisessä maahanmuutossa sitä, että itse asiassa niin kuin merkittävä osa työperäisestä maahanmuutosta ei teidän mukaan ole niin kuin kannattavaa Suomelle just tämän takia, että sitten joudutaan kustantaa erilaisia sosiaali- Tuki päälle, niin äh, mikä niin kuin tässä, jos puhutaan vielä tästä, tästä kausityövoimasta, niin tota, päteekö tämä argumentti tässäkin tilanteessa? Ja sitten voisit vielä vähän avata tota, teidän näkemystä tuosta työ, niin työperäisestä maahanmuutosta. No siis me ollaan perinteisesti suhtauduttu aika, aika suopeasti niin erityisasiantuntijoihin ja, ja korkean lisäarvon tuovaan maahanmuuttoon erilaiset asiantuntijat ja muut, mihin tälläkään hetkellä ei, ei päde saatavuusharkintaa. Että esimerkiksi nythän oli edellisellä hallituksella tämä startup-oleskelulupa, viisumijärjestely ja, ja siinä me oltiin suhtauduttiin ihan, myönteisesti siihen, eli, eli, henkilö voi saada oleskeluluvan niin kuin perustamalla startup-yrityksen Suomeen, kasvuhakuisen yrityksen. Tietysti siinä pitää tarkistaa myös, että tämä on niin kuin bona fide henkilö ja bona fide toimintaa, että se on aitoa liiketoimintaa eikä mikään veruke. Ja siihen tehtiin järjestely, että, että, taisi olla Business Finland, joka käy näitä hakemuksia myös läpi, että tällaiseen maahanmuuttoon me ollaan suhtauduttu ihan myönteisesti, mutta, mutta, tuotu hyvinkin vahvasti sitä kritiikkiä nimenomaan, että, että maahanmuuton pitää olla netto positiivista taloudellisesti ja myös nämä muut niin kuin sosiaaliset vaikutukset ja muut pitää tutkia tarkkaan ja, ja, harjoittaa valikoivaa maahanmuuttoa, että me ollaan selkeästi oltu kuitenkin halpa työmarkkinoiden muodostumista vastaan. Se, se täytyy sanoa, sanoa kyllä, että Tuohon yksi, mitä mä oon itse miettinyt siis tuossa teidän argumentissa, eli että joo, voidaan niinku jollekin yksilölle varmaan laskea, että, että niinku sillä menee näin, näin ja näin paljon, maksaa vaikka asumistuki tai muita tukia, jos se tulee niinku tietyn suurisella palkalla tänne. Mutta sitten tavallaan se elementti siinä, että sit jos se yritys palkkaa sen ö, vähän halvemman työntekijän, niin sitten voi ajatella, että se yrityksen kate siinä niinku paranee. Ja tämä sitten myös... Niinku, edesauttaa meidän kansantaloutta ja saa niinku positiivisia asioita aikaa. Niin oletteko tavallaan tota pointtia siinä, kuinka paljon ottanut sitten huomioon? Siis ilman muuta kannattaa näitä niinku dynaamisia vaikutuksia tavallaan tuoda ja sama pätee esimerkiksi opiskelijoiden suhteen, että vaikka joku opiskelija EU-alueen ulkopuolelta, niin eihän hän välttämättä tuota Suomen kansantaloudelle välittömästi mitään itse asiassa. Maksaa ehkä osan lukukausimaksuista takaisin, mikä koulutus maksaa, mutta pitemmällä aikavälillä niin kuin hänellä voi olla hyvinkin suurta merkitystä ja avata erilaisia markkinoita ja, ja palvella suomalaista työelämää, että, että tällaisia argumentteja ilman muuta kannattaa kuitenkin ottaa huomioon, että ei se ole niin se pelkkää se pelkkä tavallaan se työvoiman spottihinta, mitä pitää katsoa. Silloin kun mä olin Vattiin VATTin eli valtion taloudellisen tutkimuskeskuksen johtajana, niin mehän koitettiin arvioida maahanmuuton julkistaloudellisia vaikutuksia ja siinä täytyy rehellisyyden nimissä sanoa että ei sitä voi ei ole mitään semmoista varmaa laskelmaa tai tietoa koska se miten tulokas lopulta vaikuttaa julkistalouteen niin se riippuu siitä mitä me ennustetaan hänen loppuelämän kehityksestä ja tietysti se riippuu hänen iästään ja se on selvää, että niin tällainen koulutet, koulutuksen saanut 27 vuotias on paras koska silloin jul, meidän julkistalous välttää ne neuvolan ja päiväkodin ja peruskoulun ja lukion ja mieluiten yliopistonkin kulut. Se on niin tosi hyvä diili. Mutta tota, onneksi ne, jotka tulee työn perässä, on usein just tommosia, pääosin 30 kolmekymppisiä. Et se on siellä se ikäjakauman tota, huippu näillä tulokkailla. Mutta ei me sitten osata ennustaa, kun ei me tiedetä. Kukaan ei tiedä, että miten ne keskimäärin sitten pärjää työurallaan ja Tuota, miten kauan ne tekee työtä ja miten ne kouluttautuu ja nostaa tuottavuuttaan ja sitten ennen kaikkea, miten paljon ne saa lapsia, että tuota, se taas vaikuttaa tähän julkistalouden kestävyyteen ja tuota, sillä tavalla me ollaan niin kuin, epävarmuuden tilassa, mutta äh, kun mä olen kuitenkin eri pohjoismaista tätä tutkimuskirjallisuutta koettanut opiskella, niin mulla on yleisesti niin kuin, työperäiseen maahanmuuttoon ja rekrytointiin ehkä optimistisempi asenne kuin Sakarilla ja hänen puolueellaan. Ja mä katson myös näitä muita pohjoismaita, Tanskaa, Ruotsia ja Norjaa. Niihin on tullut valtavasti niin kuin myös matalapalkkatöihin ihmisiä, jos sä meet norjalaisessa kaupungissa tota, hotelliin, niin ei siellä norjalaissyntyset ole tarjoilemassa tai respassa, eikä aja bussia, eikä aja taksia, eikä ole raksalla. Että se on valtava se imu ollut ja sama Ruotsissa ja silti näissä kaikissa – meidän skandinaavisissa siis naapurimaissa julkistalous on paljon paremmassa kunnossa, mutta tuota, me, me ollaan tässä suhteessa epävarmuuden tilassa, mutta mä koitan aina tähdentää sitä, että ne samat sosiaaliturvan ja työmarkkinoiden reformit, joilla me saadaan maahanmuuttajien työllisyysastetta ylös, niin niillä me saadaan myös suomalaisten työllisyysastetta ylös, että, että sen sijaan, että me fokusoidaan tähän muuttaja versus kantasuomalainen, niin koitaisiin Koitettaisiin fokusoida näihin reform reformeihin, mutta se on ihan selvää, että kun mullekin aina kysytään, jos tänne tulee pakolaisia, että onko nämä nyt niitä, joita sä haluat, että lukutaidottomia lähidästä. niin tota, se on ihan selvää, että ne, jotka tulee työn perässä, ne on valikoitunut paremmin tietysti meidän julkistalouden kannalta kuin ne, jotka tulee muista syistä. Että se, joka tulee yrityksen rekrytoimana, niin siinähän on kuitenkin jo yritys tehnyt sellaisen seulonnan, että tämä henkilö voi tuottaa meille... meille arvonlisää. Ja meillä on niin pienet ja pienenevät nämä meidän omat nuoret ikäluokat, että meidän pitäisi henkisesti suuntautua semmoiseen maailmaan ja Eurooppaan, jossa me kilpaillaan nuorista ikäluokista, niistä ihmisistä. Ja nähdään myös se, kun oma syntyvyys on vähäistä, niin nähdään se ihmispooli globaalitaloudessa myös meidän resurssipohjana. Onko tota tästä sitten tutkimuksessa viitteitä, että, et jos meillä olisi just joustavimmat työmarkkinat, niin sitten tämä, jos nyt puhutaan tämmöisen työperäisen maahanmuuttajan hinnasta, niin että sitä äh, saataisiin julkiselle taloudelle suotuisammaksi niin sillä, että se just siinä työuran alkuvaiheessa pääsisi paljon niin helpommin käsiksi niihin töihin. No siinä on se ilmeinen yhteys, että mitä joustavammat työmarkkinat meillä on, niin sitä alhaisemmin meidän rakenteellinen työttömyys on. Ajattele vaikka sitä, että Euroopan ehkä vahvin talous on Sveitsi. Siellä on, saat, todennäköisesti siellä on myös Euroopan korkein ulkomaalaisten osuus. Sakari voi tietää paremmin, mutta se on kuitenkin korkeimpia. No, siellä on ulkomaalaisten työttömyys? Se on mitättömän alhainen, koska Sveitsissä on semmoinen sosiaaliturva, että sinne ei pääse. Tuota, laiskottelemaan, jos hän sanoo vähän suoraan. Eikä Sveitsin kansalaisuutta saa, jos käyttää sosiaaliturvaa. Että, ja niillä on se, näillä germaanisilla mailla on tämä oppisopimus, joka imee ihmiset – työelämään, vaikka sulla ei olisi kummosempaa pohjakoulutusta ja se käytännössä meiltä puuttuu. Että, mitä korkeammaksi me saadaan maahantulijan työllisyys, työmistodennäköisyys, ja alhaisemmaksi työttömyystodennäköisyys, sen parempi. Ja ne samat reformit pätee myös suomalaisiin, että sillä tavalla minusta meidän kannattaisi fokusoida aina näihin reformeihin, eikä tähän tulokas versus suomalainen eroon. Toista, jos saa sen verran tähdentää, niin mä näkisin niin kuin ison ongelman tässä Suomen hyvin höllässä kansalaisuuslaissa, että varsinkin humanitaarisella tuli olla niin pelkästään neljä vuotta ja saat kansalaisuuden ja sen jälkeen olet käytännössä niin kuin – niin loppu ikäisen oikeastaan sukukin tässä niin meidän, meidän sosiaaliturva- ja lainsäädännön piirissä, että tätä pitäisi hilata nimenomaan tätä vaatimusta korkeammalle, tai edellytettäisiin selvästi sitä, että, että, on tullut toimeen omillaan ja, ja, on sopeutunut suomalaiseen yhteiskuntaan ja vasta sitten useiden vuosien jälkeen saisi kansalaisuuden. Tämä pitäisi korjata niin pikimmiten. Joo, mä mietin, että yksi, yksi niin kuin, että mikä tässä mahdollisesti voi olla, niin just se, että koska Suomessa ollaan nyt vähän niin kuin totuttu tähän aika hyvään sosiaaliturvaan, niin sitten taas jos me halutaan uudistaa työmarkkinoita siihen suuntaan, että meidän niin kuin kansantalous jatkaa hyvällä uralla, niin se ehkä niin kuin vaatisi, että osa ihmisistä ikään kuin asteen verran pudottaisi sitä omaa ää, niin kuin, en, no en tiedä onko elintaso hyvä sana, mutta tavallaan, että nyt olisi niin kuin pakko olla valmis ottamaan työtä semmoisella niin kuin ehdolla, mihin ei ole ehkä tottunut ja sitten taas näillä, jotka tulee ulkomailta, niin se hyppy on vähän niin kuin sitten taas ylöspäin. Niin sitten, että tai onko tämä sellainen niin kuin psykologinen juttu sitten, että minkä takia perussuomalaiset niin kuin sitten taas ö, puhuu monesti tästä, että pitäisi ensisijaisesti nimenomaan Suomessa olevaa suomalaisia työttömiä, niin kuin niihin kohdistaa niitä toimia ja eikä nyt ottaa ikään kuin sitä kilpailua ulkomailta, että voisiko meillä sitten käydä sellainen tilanne, että tavallaan semmoinen psykologinen stressi tässä suomalaisen väestön keskuudessa kasvaa, että jos meillä tulee ulkomailta paljon työntekijöitä tänne ja sitten meillä on edelleen se pooli suomalaisia, jotka ei ole alkuun valmiita tinkiä siitä elintasosta ja sitten ne jää tänne johonkin välitilaan. Miten se tuohon kommentoista? No siis varmasti tällaista ajattelua on ja tällaista stressiä, että kyllä se, sekin täytyy sanoa, että kyllähän tässä niin kuin elintason niin kuin tosiasiallista laskemista ja eduista luopumista varmaan on ollut joka tapauksessa. Siis puhutaan tällaista niin kuin pakkoyrittäjyydestä, mitä on tullut paljon yksin yrittäjiä, ketkä ei ole vakituissa työsuhteissa julkisella sektorilla tai isoissa yrityksissä. Tällainen on yleistynyt myös niin kuin erilaiset freelancer-asemat on yleistynyt, että tämä on tuonut sitä. Niin kuin tosiasiallista elintasolaskua, mutta kyllä mä niin kuin ensisijaisesti sanoisin, että perussuomalaiset kuitenkin katsoo ongelmana lähinnä sen, että meillä on nämä tietyt kansalaisuudet, siis lähinnä Afrikasta ja Lähi-idästä oleva, olevat henkilöt, ketkä ei tunnu työllistyvän ei niin kuin millään. Että me pelätään sitä, että tänne muodostuu niin kuin yhä laajeneva ihmisiä, ketkä on käytännössä kotoutumattomia tai hyvin heikosti kotoutuvia. Että tämä on se meidän niin kuin keskeisi huoli ja tulokulma tässä kuitenkin. Niin ehkä se mun tulokulma tähän on se, että, että ne syyt, joiden vuoksi jotkin, jotkin maahanmuuttajaryhmät jää syrjään työelämästä, on ihan samoja syitä, joiden vuoksi myös liian suuri osa suomalaisista jää syrjään työelämästä ja sen takia me tarvitaan näitä sosiaaliturvareformeja ja Tuota, mutta se ajatus ei ole musta ihan vedenpitävää, että jotenkin me tarvittaisiin työllisyysasteen nostamiseksi elintason laskua. Et jos me vaan saataisiin työllisyysastetta ylemmäksi, niin sitähän meillä olisi paremmat resurssit kaikkeen ja sosiaaliturvaankin. Ja niin kuin tässä Sakarikin taisi ihan oikein todeta, niin Tanskassa, jossa on paljon vaateliaampi työttömyysturva, niin se on myös parempi. Siellä saa enemmän rahaa käteen työttömyysjakson alkuvaiheessa, mutta siellä tehdään sitten ihan selväksi, että sun ei ole tarkoitus jäädä elämään tulonsiirrolla muuta kuin vähäksi aikaa ja sitten sun pitää hakea toinen duuni. Mutta yksi reformialue, josta me ei ole vielä puhuttu, on se, että samalla meidän pitäisi tehdä helpommaksi saada työpaikka. Ja, ja, siinä näkyy sitten se, että Tanskassa on paljon, työnantajan on paljon helpompi rekrytoida, kun siellä ei ole yleissitovia työehtosopimuksia. Siellä ei ole meitä alhaisemmat palkat, mutta siellä voi kuitenkin työehdot sopii paljon vapaammin, koska työehtosopimukset yleensä siellä kiinnittää vain sen vähimmäispalkan, mutta antaa muuten suuremman vapauden. Ja sitten siellä on paljon helpompi irtisanoa. No kun siellä on helpompi irtisanoa, niin silloin rekrytointi on tietysti, tota, on houkuttelevampaa tehdä rekrytointi, koska tietää, että ihmiset pääsee myös eroon helpommin, jos se ei sitten toimikaan. Että meillä on pikkusen tukala tilanne sen vuoksi, että nyt jos me, meidän on pakko uudistaa sosiaaliturvaa velvoittavampaan suuntaan, niin se tulonsiirroilla elävä työtön, niin se kokee, että häntä nyt sitten patistetaan töihin, mutta siinä on kuitenkin sitten korkeampi muuri vastassa. Ja myös nuorille ei ole käytännössä oppisopimustoimintaa. Että oppisopimustoimintahan on Suomessa tosi harvinaista. Se on sellainen Asiansa hyvin hoitavien aikuisten tapa vaihtaa alaa, kun taas Saksassa parhaina vuosina ehkä 40 prosenttia nuorista kulkee oppisopimuksen kautta. Just semmoiset jätkät, jotka meillä syrjäytyy, tai ne irakilaiskundit, eihän ne hyvin pärjää Saksassakaan suhteessa muihin. Mutta paljon suurempi osa heistä kuitenkin sitten, heistä tulee putkimiehiä ja sähkömiehiä, kun ne käy sen oppisopimuksen läpi. Joo, se elintason lasku on laskut, ehkä huono sana, mutta kuvaisiko tämä sitten paremmin, että vähän niin kuin, että pitäisi ottaa yksi askel taaksepäin, jotta voidaan mennä sitten taas kaksi eteenpäin. Et, et, kun mä mietin sitä, että miksi se niin hyväksyntä sille on niin, niin heikko ja näitä kaikkia reformeja ei ole tehty, niin tavallaan, että pitäisi ensin niin pikkasen olla valmis äh, muuttamaan sitä toimintaa, jotta sitten taas voidaan mennä pari askelta eteenpäin. Ja sitten tuohon irtisanomiseen, niin myös se pointti, että jos on helpompi palkata ja helpompi irtisanoa, niin siinä on just se, että sit se niinku pelko siitä työttömäksi joutumisesta ei ole niin paha, koska sä tiedät, että sut voidaan helpommin palkata sitten taas johonkin muihin töihin. Mut, tota. Just noin mä ajattelen Joo. ja Tanskassa, tota, jota mä jonkin verran tunnen, niin työttömyys ei ole samanlainen katastrofia leima otsassa. Että siellä on suurempi kierto, sen me nähdään tilastoistakin, että Tanskassa se tota, jatkuva kierto työttömyyden ja työpaikan välillä on isompaa kuin Suomessa. Että työttömän todellis, todennäköisyys työllistyä on Tanskassa korkeampi kuin meillä. Se on meillä muistaakseni Pohjoismaiden alhaisin. Ja tässä täytyy sanoa, että nyt kun on tämä koronakriisi päällä, niin tämä saattaa myös myllertää näitä ajatusmalleja ja toimintatapoja, mitä nyt on käynnissä ja sikäli sillä saattaa olla myös ihan positiivisia vaikutuksia, että kesti esimerkiksi tähän saakka, kunnes yrittäjille myönnettiin nyt ainakin tilapäisesti työ, työttömyysturvaa, mikä oli mun mielestä aivan niin kuin käsittämätön ajatus, että yksi ryhmä voidaan kokonaan sulkea sen ulkopuolella ja sitten toisaalta, tai jos ajatellaan ihan niin kuin normaaleja toimintatapoja, niin Perinteisesti työllisyyspolitiikassa valtio ja kunnat on ollut Suomessa hyvinkin eri leireissä. Heillä on ollut suuria vaikeuksia tehdä jopa näitä työllisyyskokeiluita, pikkusia alueellisia kokeiluita. Siinä on aina ollut vähän niin kuin napit vastakkain. Nyt kaikki tuntuu olevan sulassa sovussa, että valtioiden kautta, elyjen kautta tulee rahoitusta näille pienille yrityksille, mutta niillä ei ole taas työntekijöitä sillä niin työllisyyspuolella niin paljon, mitä taas kunnilla on. Ja ja kuntaliitto on mukana tässä ja kuntien työntekijät. tässä nähdään nyt paljon tämmöistä niin kuin, ehkä kuitenkin positiivistakin myllerrystä tämän kaiken niin kuin, tragedian keskellä. Ja tämä tulee nyt aiheuttamaan sellaisen repeämään tähän meidän julkistalouteen, että kyllä tämä hallitus tulee olemaan lujilla. Ensi Joo. viikolla julkistetaan julkisen talouden suunnitelma, jota me varmaan Sakari kanssa talousvaliokunnassa päästään sitten kommentoimaan ja mä pelkään, että siellä tulee olemaan aika mojova miljardimäärä alijäämää. Tota, nythän valtiolle se alijäämä saattaa revetä, se on puhuttu kymmenestä miljardista, ja mä pelkään, että julkisen talouden suunnitelmassa ei ole niin kuin siellä pitäisi olla semmoinen selvä alijäämän pienenemisen ura, ja koska julkisen talouden suunnitelmahan ulottuu viisi vuotta eteenpäin, ja se mitä pitäisi tehdä, niin se on Tälle nykyiselle hallitukselle äärettömän vaikeaa, koska se pitäisi kuitenkin tehdä työmarkkinaudistuksia ja menosäästöjä. Kolmas tapa on veronkorotukset. Niitä mä uskon, että tämä hallitus kyllä mielellään tekisi, mutta niillä voi kattaa aika pienen osan tästä ja nekin on tota, helposti vaan sitten että tyrehdyttää taloudenpitoa, että kyllä tämä tulee olemaan äärettömän vaikeaa nykyiselle hallituspohjalle ja siinä mielessä, tuota, jos nyt demarien kannatus nousee, niin siinä on semmoista poliittista päämaa, jota on sitten syytä käyttää, että tuota, sieltä niitä niin sanottuja ikäviä päätöksiä, jotka on kuitenkin ihan järkeviä päätöksiä, niin niitä tulee olemaan pakko tehdä ja rankalla kädellä. Niin, voiko niin sanoa, että, että nyt kun otetaan tosi paljon Velkaa Niin tavallaan, että et sitä enemmän kun otetaan velkaa, niin sitä kovemman paineen se asettaa niin kuin tulevaisuuden talouskasvulle. Vuoksi niin, on... mutta se asettaa sen paineen, että meidän täytyy luoda talouspolitiikan ennuste ja suunnitelma, toimintatapa, jolla me saadaan se alijäämä pois. Mehän oltiin jo valmiiksi ennen tätä koronakriisiä semmoisella kehitysuralla, jossa velka räjähtää. Siis va valtion julkisen talouden suunnitelmassa viime keväänä ja viime syksy loppusyksystä valtiovarainministeriön ennusteessa, niin vuonna 2023 oli vielä merkittävä, oliko se mitä, kolme puolen miljardin alijäämä julkistaloudessa. Ja, se ei ollut, ja tämä oli jo siis ennen tätä, ennen tätä koronakriisiä ja me ollaan menossa, me ollaan 20 luku alkanut, jolloin nämä vanhojen ihmisten hoivatarpeet vielä Yltyä. Me oltiin jo valmiiksi vaikeuksissa ja nyt tämä tulee siihen päälle. En mä tiedä, Sakari, miten sä ajatellut, ajatellut, mikä tässä on poliittisesti todennäköistä, kun mä en ymmärrä, miten toi hallitus tästä voisi niin, siis jos mä tuohon vielä tähdennän, niin siis julkisen talouden suunnitelmassa se, mikä hallitus teki, niin se on niin kutsuttu herkkyyssuunnitelma. Ja siinä ilmeni, että jos kasvu hidastuu prosentinkin, niin oli jäämä revähti. Oliko se peräti 10 miljardia tai jotain niin kuin hallituskauden aikana, että todella paljon. Nyt tulee tämmöinen ihan totaalinen kertakaikkinen sokki. Ja kyllä mun tilannekuva on siinä mielessä hyvin samalla, että nyt hallitus on keskittynyt tähän akuuttiin kriisihoitoon. Otetaan velkaa, okei se on varmaan välttämätöntä vähän kaikkialla maailmassa tällaisessa tilanteessa, koska ei me voida kuitenkaan ajaa meidän tuottavaa yrityssektoria alas. Se olisi ihan, ihan katastrofi, jos yritykset menisivät niin todella laajasti konkurssiin ja ihmiset joutuisivat todella niin isossa alussa irtisanotuksi. nyt ku, yritetään paikata tällä velanotolla ja erilaisilla tukiaisilla lainajärjestelyillä, mutta kyllä mä ajattelen, että kun tämä akuutti tilanne on tästä ohi ja alkaa tämä niin kuin talouden niin kuin perinteisemmän finanssipolitiikan mitoitus niin kyllä siinä tulee todella vaikeat ajat, että, että pitäisi kuitenkin niin miljardeja käytännössä sopeuttaa tätä, jos julkinen talous aletaan saada jotenkin tasapainoon, niin hyvin, hyvin vaikeaa. että, että kyllä mä uskon, että tämä, esimerkiksi mitä SDPn kannatusnousua on nyt nähty, 3-4 prosenttia, niin kyllä se voi hyvinkin jäädä tilapäiseksi jo ihan näiden realiteettienkin johdosta, mitä tuleman pitää. Sanotaan näin, että jos SDPn kannatus laskee roimasti loppuvaalikauden aikana, niin se on osoitus siitä, että ne tekee jotain oikein, koska, <lipäätä> niin kyllä se, koska kovia voi... päätöksiä pitää tehdä. Ja siis meillähän jotain ikääntymisen vuoksi, vaikka talous olisi ihan normaali ja tasapainossa, niin meillä noin 500 miljardilla, miljoonalla heikkenee julkistalous joka vuosi. Siinä on tietysti eläkejärjestelmän osuus suurin, koska Meillä lähtee paljon ihmisiä eläkkeelle, niin sieltä se maksujen sisääntulo eläkejärjestelmään vähenee joka vuosi ja joka vuosi pitää maksaa enemmän eläkkeitä. Ja samaten niin kuin kuntien ja valtion talous heikkenee pikkusen joka vuosi ilman, että eduskunta tekee mitään uusia tuhlauspäätöksiä. Eli me pitäisi muutenkin joka vuosi vahvistaa julkista taloutta. Ja nyt tulee tämä valtava sokki, jota täytyy ryhtyä lääkitsemään. Eli sieltä pitäisi niin kuin, joka vuosi tulla, mitä se pitäisi olla 1 2 miljardia julkistaloutta, ainakin miljardi julkistaloutta vahvistavaa päätöstä. Ja no, mä oon sitä mieltä, että sitä pitäisi eritoten tehdä työllisyysastetta kasvattamalla, mutta jos meillä olisi hyvä toimintakykyinen hallituskoalitio, joka kykenee järkeviin kompromisseihin, niin kyllä se pitäisi olla meno, säästöjä ja tota, varmasti jotain veronkorotuksiakin joudutaan hyväksymään, mutta siinä on se ongelma, että ainoat veronkorotukset, joita niin Suomen kansa suostuu poliittisesti hyväksymään, näyttää olevan työverotuksessa ja ne taas on sitten myrkkyä tälle työnteolle ja toimeliaisuudelle, että et kyllä se hankalaa tulee, tulee, tulee olemaan. Tämä on tavallaan se helppo vaihe hallitukselle, se, kun tämä on tätä kriisin hoitoa ja poliitikothan on hyviä jakamaan rahaa. Nythän ne oikein, ne pikkusen niin kuin ylpeilikin eilen A-studiossa, että nyt me on tehty Suomen historian suurin lisäbudjetti, mutta mä luulen, että Sakari on tässä samaa mieltä, että kun sitä kuuntelin, niin ajattelin, että pitääkö tästä nyt iloita, että se raha ei tule tyhjästä. Joku suomalainen veronmaksaja nykyiset tai heidän lapsensa tai lastenlapsensa, joka sentti siitä pitää maksaa takaisin. Niin voiko tämä korona itse asiassa olla kääntyykin, että tämä onkin vaarallinen, että kun tämä tuli tämmöinen ulkoinen niin musta joutsen, niin sit se vähän niin antaa semmoisen tekosyyn nyt taas, että ei tarvitse tehdä tiettyjä asioita. No mä sanoisin sen silloin, että niin hallitusohjelma kun tehtiin viime keväänä, niin se oli niin epävireinen jo lähtökohtaisesti. Se, se oli luotu johonkin niin ihan muuhun maailman aikaan, että okei nyt tuli korona, joka puhkasi tämän tilanteen myös niin finanssimarkkinoilla, työllisyyden kannalta ja niin edespäin. Mutta mä uskon, että täällä olisi joka tapauksessa tullut jonkinnäköinen niin kuin kriisi jopa tai niin vähintään niin kova, kova taantuma. Että mun mielestä niin kuin hallitus, hallituksen ohjelma ja hallitus lähti niin kuin ihan, ihan väärällä jalalla tähän koko niin neljän vuotiskaudelle. Tämä on mun arvio, että nyt, nyt tavallaan sattuu tulee tämmöinen niin ulkoinen terveydellinen tekijä, sitten, mikä myös puhkasi tätä niin finanssimarkkinoiden kuplaa, koska tämä tuli reaalitalouden kautta. Siihen ei pysty suoraan siinä mielessä puuttumaan niin finanssikriisissä 2008. Joo, mikä, mikä niin sun... To, jos no. mä sanoisin, mun vastaus tuohon kysymykseen oli, että silloin kun hallitusohjelmaa tehtiin, niin silloinhan kaikkien ana taloutta analysoivien laitosten ennusteissa oli niin normaali korkeasuhdanne seuraavat neljä vuotta. Kukaan ei ennustanut taantumaa. Ja silti meillä oli se heikkenevä julkistalous. Eli tavallaan parhaissa normaaleissakin olosuhteissa... Niin meillä oli ö, niin kuin räjähtävä julkinen velka ja tota, heikkenevä julkistalous. Se näkyy ihan niin kuin selvästi valtiovarainministeriön ennusteista ja julkisen talouden suunnitelmasta. Ja se hallituksen oljenkorsi tässä on ollut sanoa, että me hoidetaan tämä näillä työllisyyttä nostamalla. Mutta eihän ne, nehän anto vaan, ne muodosti työryhmiä kesällä eikä antanut niille mitään määräaikaa ja sieltä ei ole tullut mitään. Eli koko se reformipuoli on puuttunut. Ajatelkaa, miten paljon vahvemmin me oltaisiin, jos ne olisi toiminut niin kuin normaalit hallitukset länsimaissa, että ne olisi tehnyt reformeja, jotka nostaa työllisyyttä, jotka olisi poistanut kestävyysvajeen osittain tai kokonaan, niin silloinhan me voitaisiin tämä koronakriisi vain niin kuin karistaa hartioiltamme, niin kuin Ruotsi ja Tanska tulee tekemään. Se näkyy dippinä, bkt ja työllisyydessä, mutta koska ne on ollut alun perin hyvässä peruskunnossa, niin sitten ne jättää sen taakseen. Me joudutaan paljon synkeämmälle uralle, kun me oltiin jo valmiiksi, niin tuota, kehnossa eh, kehityskulussa. Joo, mikä nyt olisi tästä, jos peilaan ihan tähän niin kuin tilante tilanteeseen sillä akuutista, niin mikä olisi sellainen niin kuin tiekartta tästä eteenpäin, että no mehän ei vielä tiedetä just tämän kriisin, niin kun, että onko tämä se syvä dippi vai kestääkö tämä vähän kauemmin, riippuu tuosta epidemiasta, mutta mikä Sakari vaikka sun mielestä olisi nyt semmoinen niin tiekartta, että miten tästä eteenpäin niin kun taloudessa? No, siis kyllä mun mielestä aikajänteen pitää olla nyt tilapäisesti ihan tässä kriisihoidossa, siis tämä terveysvaikutusten niin kun, saaminen hallintaan ja, ja sitten näiden rajoitusten purkaminen toivottavasti niin kun, enemmän niin pian kuin myöhemmin. Ja, mutta, mutta sen jälkeen mä ajattelen, että tässä tulee myös niin kuin toinen aalto. Että täällä tulee Euroopassa todennäköisesti pankkikriisi, Italia kriisiytyy, siitä on ollut euroryhmän, valtiovarainministerit on kokoustanut viimeksi tiistaina muistaakseni ja ensi viikolla uudestaan. Että toisaalta täällä tulee niin myös tästä niin toimitusketjujen myötä erilaista niin tarjontaa, ongelmaa, yrityksiä menee konkurssiin, kuitenkin ihmisiä lomautetaan erilaisia niin kuin yritys, yritysten liikkeelle laskemia velkakirjoja joudutaan alas kirjaan, tulee maksuvaikeuksia. tässä tulee melkoinen töyssy nyt, ja mä ajattelen, että pelkästään niin tämä manakeraaminen on nyt ihan, ihan kriittisintä, mutta sen jälkeen alkaa sitten tämä niin kuin normaalimpi finanssipolitiikka, kun tämä rytinä on ohi ja se ei tule olemaan kyllä yhtään helppoa. Mutta olisiko nyt hyvä aika esimerkiksi kolmikannan istuu alas ja niin kuin sinne hallitukselta vähän niin kuin painavaa puhelua, että nyt niin kuin tarvitaan oikeasti, vai olisiko se, se aika sitten vasta myöhemmin, vai niin kuin missä aikajänteessä tämmöistä eri toimia pitäisi tapahtua? No siis kyllä mun mielestä nyt pitää ottaa niin kuin erilaisia niin kuin poikkeustilanteissa myös poikkeuksellisen järeitä toimenpiteitä käyttöön. Niin kuin nyt on kuitenkin esimerkiksi tässä työttömyysturvassa yrittäjillä ja muuta, niin eihän tässäkään tullut sopua niin kuin viimeisen kymmenen vuoden aikana, ja nyt tuli kuitenkin niin kuin tyyliin viikossa. Että kyllä tämä tavallaan niin kuin tämä ylerys pitäisi pystyä käyttämään myös positiivisesti hyväksi. Niin toivotaan, että asenteet muuttuu. Esimerkiksi just, että tämä yrittäjien sosiaaliturva olisi askel tällaista universaalia ansioturvaa kohtaan. Meillä on aika antiikkinen kassajärjestelmä, paljon pieniä, heikosti jo, jo hoidettuja työttömyyskassoja. Mutta mä en usko tuohon kolmikantaan enää ollenkaan, koska nämä järjestöt on tavallaan pääsyyllinen siihen, että meillä ei sosiaaliturvassa eikä varsinkaan työmarkkinoiden neuvottelujärjestelmässä on muuttunut mikään oikeastaan pitkään aikaan. Että meillä on samanlainen neuvottelujärjestelmä kuin mitä meillä oli 50 vuotta sitten pääpiirteissään. Ja, tota, mä, en, mä en usko, että järjestöt sitä kykenevät uudistamaan tai haluaa, haluaa uudistaa, mutta tota, kaikki työllisyysreformit. Siis, jos katsoo tätä vähän pidemmällä aikajänteellä, jossain vaiheessa tämä virus – on nitistetty. Siihen kai tulee rokotuskin jossain vaiheessa varmaan. Kyllä ihmiskunta siitä suoriutuu, mutta sitten kun se on ohi, niin sitten me tarvitaan jonkinlainen kansallinen yhteisymmärrys siitä, että työmarkkinareformit, joilla työllisyyttä ylös, menosäästöjä, veronkorotuksia. On, onko kuviteltavissa esimerkiksi sellaista polkua, että tämä kolmikanta, niin kuin, että sitä ei enää olisi? Että on, onko sellaista poliittista polkua ja miten se voisi tapahtua? No ei sitä tarvitse niätellä, niin että sitä olisi. Se on, niin, se, siis kyllähän nuo järjestöt on, tota, työmarkkinajärjestöt on kaikissa Pohjoismaissa ja musta ammattiliittoja tarvitaan. Ne on niin Pohjoismaiden tärkein kansanliike. Mä haluan, että ne poistuisi näyttämältä, mutta Suomi on ainoa maa, jossa niille on annettu niin veto-oikeus ja valtaa päättää, mitä tehdään, että muissa maissa toimitaan niin kuin parlamentaarismin mukaisesti, että hallitus ja virkamiehet valmistelee uudistukset, ja sitten kaikki saa lausua niistä, mutta ei, ei, niin ei anneta niille tuota oikeutta sanoa niin peukalo ylös tai alas, ja musta meidän pitäisi, Mennään. Meidän pitäisi yrittää muuttua normaaliksi pohjoismaiseksi demokratiaksi tässä, eikä olla niiden armoilla enää. Koska nehän, on, nehän esti muutokset silloin satakomiteassa kymmenen vuotta sitten, ja ne esti neuvottelujärjestelmän muutokset kikyneuvotteluissa ja muuta. Että mä näen ne pelkästään säilyttävänä voimana. Onko se siis niin just näin, että ei ole mitään? de facto niin kuin lakipykälää, mikä sen estäisi, vaan että se on enemmän tämmöinen kulttuurinen juttu sitten. Se on täysin kulttuurinen juttu, vaikka ne järjestöt itse mielellään puhuu, että ne sopii asioista, mutta ainoa, mistä ne voi keskenään sopia, on, että ne suosittelee jotain hallitukselle eduskunnalle. Mitään, mitään lakipykälää ei ole, joka antaisi niille, antaisi niille valtaa ja... Ö, Valtiosäännössä on sanottu oikein hyvin, että valtiovalta Suomessa kuuluu kansalle, jota edustaa valtapäivällä kokoontunut eduskunta, jota Sakari ja minä täällä edustamme. Joo, mitäs näet on, että kolmikannan tulevaisuus? Niin kyllä sitä varmaan tulee reformoida ja varmaan reformoituukin tässä ajan myötä, kun nämä haasteet kasvaa. Kyllä tämä varmasti on se suunta ja myös tämmöinen erilainen paikallinen sopimus, sitä täytyy lisätä kyllä, että. Ilman muuta, että nyt kun erot myös niin kuin toimialojen sisällä on aika suuret yritysten välillä, ja sitten tulee tällaisia erilaisia uusia työmuotoja, ja sitten kaiken maailman etätöitä ja välimaastoja, niin ko ja tämä koko työn työmuodossa ja samaten niin kuin koulutuspolitiikan kentällä, niin siellä nähdään ja nyt, tullaan näkemään aika paljon, kaikki puhuu nyt nikästä oppimista, kukaan ei ole ihan tarkkaan määritellyt, mitä pitäisi tehdä, mutta kaikki näkee sen kuitenkin samanlaisina ne haasteet, että pitäisi sen sijaan, että tehdään joku yksi tutkinto, niin niin tota, oppiminen jatkuu paljon pitemmällä aikavälillä, että tämäkin nivoutuu hyvin läheisesti niin kuin työmarkkinoihin ja sitten samalla tämä niin kuin sosiaaliturvalainsäädäntö, mikä on nyt niin kuin hyvin kompleksisella tavalla ristiin silloitettu työmarkkinalainsäädännön kanssa, niin kyllä tämä tavalla tai toisella täytyy uudistaa tässähän, jos sä mietit näitä poliittisia asetelmia, niin yksi tämmöinen nyanssiero Sakarin ja mun puolueen välillä on se, että Sakarin puolueen perussuomalaisethan on selvästi Suomen suurin työväenpuolue, että siellä on myös näitä niin kuin SSK laisia äänenpainoja, mutta siellä on myös sitten valtavasti yrittäjiä, että tavallaan näissä talousasioissa, mä en tiedä Sakari, onko sun sama käsitys, mutta musta perussuomalaisissa löytyy niin kuin koko kirjo vasemmalta oikealle ja, tota, ja on siis kokoomuksella on paljon työväen äänestäjiä, mutta ei niin paljon kuin perussuomalaisilla. Meillä on 16 yrittäjää kansanedustajaa eduskuntaryhmässä, että se, on ylivoimasti eniten. Taitaa olla liikin puolet eduskunnan yrittäjää kansanedustajista, mutta meillä on kyllä tätä niin kuin ajatusten kirjoa, että Ihmisiä on tullut eri puolueitaustoista ja erilaista niin kuin ajatusmalleista meille, niin, siellä löytyy erilaista hajanto, Kyllä. Miten sä itse koet, talouspolitiikassa vasemmalla vai oikealla vai pystyykö, onko se edes järkevää sanoa? No sanotaan, että niin kuin julkisen talouden, jos ajatellaan ihan finanssipolitiikkaa, niin me ollaan niin kuin ainakin piirun verran konservatiivisia. Samaten näihin erilaisiin niin kuin rahapolitiikan ajatuksiin, niin kuin pankkisektorin toimintaan, niin ollaan niin kuin, voi sanoa konservatiivisia tai kriittisiä. Että nämä on semmoisia niin yleisempiä linjoja, mutta sitten kun tulee esimerkiksi työmarkkinalainsäädäntö, niin sieltä löytyy sitten jo selvästi enemmän hajontaa. Jes, mutta eiköhän, musta tuntuu, että tässä käyt ihan hyvin läpi, ellei vielä ole kielen päälle jotain. Niin tota. Joo, laitetaan purkki tältä, tältä kertaa ja ää, kiitos meidän molemmille vieraille ja kiitos kaikille, jotka katsoi tai kuuntelivat tänne asti. Jättäkää kommentteja tuohon alas ja muistakaa tilata kanava. Nähdään ensi kerralla, moi moi!